sette più o meno sette. Basta. Se non è più non è prima. Guarda Tombe, guarda Tombe, sono me. Ma per no, dai nulla, non la giuda. Myös tässä Matola 2, piste 2-2, mutta yhdellä edulla enemmän voittoon tällä Matola mustan kuulun suosittuun tuosta If your last number is on that screen, you should be already here. So if there is 5 matches left for that number, please get it. Nyt voisi jäädä alas! Kyllä saat siihen! Käyti pois!
Kaveri alkaa vähän syy joo! Kaveri alkaa vähän syy!